Jos sun kyykky hyytyy aina samassa kohdassa, niin se ei ole sattumaa. Näin on käynyt mullekin, ja se on yksi yleisimmistä syistä, minkä takia kyykky ei kehity, vaikka sitä treenataankin riittävästi. Ongelmana ei ole kyykky tai se itse liike, vaan tietty osa siitä liikeradasta. Tanko pysähtyy aina samassa kohdassa ylös mennessä, tai sitten alas mennessä, ettei sä halua mennä sen tietyn pisteen alapuolelle. Ja siitä ajan kanssa, jos vielä lisät painoa, niin liikerata jää vajaammaksi ja vajaammaksi. Ja et ainakaan vahvista sitä heikointa kohtaa siitä liikkeestä. Esimerkiksi jos sun kyykky on kaikista haastavin siellä ihan pohjalla, niin tarvii eniten voimaa ja hallintaa siellä ihan syvissä kulmissa. Mutta jos se stoppaa siinä liikkeen keskivaiheella, niin tarvit siihen keskivaiheelle lisää voimaa, etkä välttämättä syviä kyykkyjä, vaan esimerkiksi pinnakyykkyjä tai boksikyykkyjä. Mutta me tällaisessa tapauksessa hieman sen ikävimmän kohdan alapuolelle, jotta se voimantuotto on optimaalista just siinä heikoimmassa kohdassa sitten. Mutta treenaa myös koko liikeradalla, eli toinen treeneistä voi olla ihan pohjalle asti ja toisessa voit tehdä painottaen tähän keskiosaan liikettä.